Ranskassa asuva Alvi on ollut vuoden partiossa. Mutta minkälaista partion harrastaminen on Pariisissa? No, kaikki laisteet mennään metsään. Sitten kun Pariisissa pitää mennä metrolle, se on vähemmän kiva. No, semmoista. Tämä on kavereiden kanssa. Teiltä on rakentaminen, leikkejä, syöminen, nukkuminen, heräämis, aamupala, leikki, ruoka, teiltä on raivaaminen ja kesälomalla Alvi halusi osallistua partioleirille Suomessa. No täällä aamuna me herättiin, me syötiin aamupala ja tultiin jostain 10 täällä. 2 tuntia, että me ollaan kokkaamassa tämmöistä partioruokaa. Perunamuusia, lettuja, semmoiset kakaopalloja. En mä nyt haluaisi järjestää, mutta pitää kuitenkin järjestää vähän. Tätä pöytää, kun se on vähän likana. Myös Pihla on harrastanut partiota vuoden verran. Miten leireillä on yleensä mennyt? Tosi hyvin, kun on kavereita auttamassa kaikessa ja muuta. Tykkääkö sä nukkua teltassa? No mä en saa kunnolla unta, mutta... Meillä oli semmoset yöleikit, että piti mennä kavereiden telttaan ja syödä karkkeja. Meni vähän pitkälle. Minkälainen tunnelma yleensä on leireillä? No aika villi. Kaikki huutaa ja kiinni. Onko se sun mielestä kivaa? Oh. Ajatko sä uida paljon? No riippuu, onko vesi lämmintä vai eikä. Mä oon nimittäin aika viluukissa. Molemmat partiolaiset viihtyvät luonnossa. Partiossa on tosi kiva ja siellä suojellaan luontoa eikä tuhota sitä. En mä tiedä, niin vaan kävellä puiden vieressä. Niin voi nähdä hienoja maisemia tai tehdä jotain, rakentaa jotain. Tai... En mä tiedä, kaikki on luonnossa niin kivaa.